integroidaan kosini 2x plus x kertaa sini 3x toiseen dx. Integroidaan nämä erikseen ja rakennetaan siihen sisäfunktioiden derivaatat. Eli puolikas integraali 2 kertaa kosini 2x dx plus 1 kuudesosa integraali 6x kertaa sini 3x toiseen dx. Ja sitten voidaan integroida. Sinin derivaatta on kosini, eli kosini integraali on sini. Tässä jää puoli sin 2x. Ja kosinin derivaatta on miinus sini, niin sinin integraali on miinus kosini. Eli tää tulee silloin miinus 1 kuudesosa kosini 3x toiseen plus vakio c.